jätkät haasto mut pilkkikilpailuun. Kovat oli puheet Talperilla ja Riskalla, että saalista tulee, niin mä sanoin, että lähdetään ottaan kilpailu. Niin selviää sitten, että kuka on kuka. Komea lakkiikin. Hei, kiitos. Onks luvat kunnossa? Luvat on kunnossa. Pitää kysyä vielä Tallelta. Voin näyttää, luvat on kunnossa, niin näkyy. Mites sulla? Voit näyttää tuolla paikan päällä. Niin mä näytän paikan päällä. Ennen kuin otat osaa kilpailuun, niin olisi parempi olla luvat kunnossa. License to kill. Saapuu viimeinen osallistuja tämän päivän kalastuskilpailussa. Teemu Holberg. Sulla oli oikein tommonen jakkara mukana, näytä vähän. Joo, mä otin jakkaran mukaan. No se on tärkeää. Ei istuu lumassa. Mitäs kalastusluvat? Ennen kuin otat osaa kilpailuun, niin ne muuten tarkastetaan siinä ennen kisaa. Pitäis varmaan R:n kautta käydä ostaa sitten. Siellä saa päiväksi niin ostettu. Joo. No oltava kunnossa. Muutenhan me ei kalasteta. Aina. Erik Riskal ottaa pystypilkkiä. Pystypilkki näyttää jutummalta. Millä perusteella sä valittit? Itse asiassa mä en tiedä. Mä yritän vaan näyttää ihan ammattimieltä tässä, vaikka mä en oo. Mitä sä suosittelisit? Mä lähtisin tämmöisellä jollain kuparilla. Mutta onks toi liian... Ei se oo se. Se on vaan se koukun koko mikä. Et onko koolla väliä? Tässä sillä voi olla vähän väliä. Mä otin sen takia, kun sä suosittelit näitä. Eli sä luotat punaiseen kärpäsen touppaan. Kyllä. Punainen sydän mulla. Mä lähdin keltaisella. En tiedä, onko sillä mitään eroa täällä meri. Tämähän on sun kotikenttä, kun ollaan merellä. Ite lähdin Nils Masterin tasapainopilkillä. Papukaijan värillä. Papukaija on yleensä hyvä. Jos ei tiedä mitä ottaa, niin papukaija. Ei tuntuu siltä, että joku jäi. Tale, joo. Tale. Kyllä näillä pitäisi pärjätä. Näytä mitä sä otit nyt. Sä lähit kans punaisella toukalla. Joo, hopeasiipi. Mä sanoin, että raha upposi, jos ei nyt rahalla saa kalaa, niin ei saa millään. No niin, ollaan saavuttu tänne erittäin salaiseen kalapaikkaan. ei ikinä kerrota missä ollaan. Kukaan ei saa ikinä tietää tätä. Ammattipilkki Ari Gröndalin mukaan, niin tää on vähän liian synkkä keli pilkille, mutta me todistetaan se vääräksi tänään. Niin mikä meillä on panoksena tänään häviäjällä? Joka ei saa yhtään kalaa. Otetaan sellainen reikä, että pitää mennä uimaan. Pitää käydä pulahtaa sitä. No, ei oo kovin turvallisen näköistä tuo jään paksuksena kanssa rannassa. Tästä menee läpi. Mä voin käydä. Ota reppuselkään, niin koitetaan ensin tosta reimareitten kohdalta, mistä täällä on vanhojakin reikiä, niin eiköhän täällä ole silloin kalaakin. Täällä on vanhoja reikiä. Meillä oli pari vuotta sitten Kerhon kanssa pilkkikilpailut, niin oltiin siinä sitten edellisviikolla Tolvasen Mikon kanssa, vanha maalivahti, niin käytiin pilkillä siinä. Ajateltiin, että jos ei saada yhtään kalaa, niin otetaan ne kalat mitä saadaan, niin siihen kisaan mukaan. Säilytetään ne ja no siinähän sitten oli saunailta ja pilkkikisat ja koko kisassa saatiin yksi kala ja sen sai Tuomas Vänttinen. Ja meillä on ne 2 ahventa siellä tallessa ja voitettiin niillä kilpailuja. Vannotettiin toisille, että kukaan ei ikinä sitten kerro, tai kumpikaan ei puhu sitten ikinä sitä ja paljasta sitä totuutta. Siinä sitten vietettiin iltaa ja palkinnot jaettiin hyvät ja saatiin ne pääpalkinto tolkin kanssa, niin jossain vaiheessa iltaa niin musiikki hiljenee ja Tolven ottaa homma haltuun ja paljastaa sen, että mistä kalat oli tullut ja näin meidän suoritus hylättiin ja Vänttinen vei sitten voiton sillä kertaa. Äijät lähtee sitten toukilla tähän alkuun. Joo. Mä otin ton tasapainopilkin. Mä oon vähän isompaa kerralla. Eiki, mikä meidän sijainti on tällä hetkellä? Älä kerro liian tarkasti. Että... Nyt ollaan, voidaan sanoa näin, että
aika paljon aikaa tässä meidän naapurissa. Ja siihen reilu 100 metriä, niin tälle koulussa. Siis ollaan Ekin koulun takapihalla siis. Tuo tuoli oli kyllä hyvä veto jätkiltä kanssa. Vaikuttiin amatööreistä kuitenkin sen verran fiksuittu tuolit. Hei, täällä kävi jo. Onko sulla kamera päällä? Monta matoa laitat tälle? Että aluksi laita yhden. Jos siellä oli kävijöitä kurkkimassa, niin... Täällä kävi äsken jo. No niin, parikymmentä minuuttia ongittu tässä. Vielä kohtuu hiljasta. Varmaan ahkerammin vaan vaihtaa paikkaa tässä. Että Se voi olla. se voisi olla yksi avain voittamiseen. Vähän ruveta tästä ympäriltä kairaan reikiä. Niin. Mä tossa muutaman laitoinkin itselleni valmiiksi tekisiä. Muutama itelle. 10 reikää itelle nopeasti kairasit tossa. Parhaat paikat. Tässä on lähikuvaa tästä. Joo. Se eri. Nyt ei oikein toimi. Näppiikö? Ei oo yhtäkään kalaa vielä. Se on tosi aktiivinen toi tyyli, se koko ajan nostelee. No se on vaan mun tyyli jo. Tosi aktiivinen. Mitä sä suosittelisit? Mä niinku vähän pitäisin sitä siinä. Pari nyppäistä antaisi olla. Ei se kala kerkeä syödä tota sun syöttiä. Onko nyt parempi? Näytä. Ja sitten annat olla. Noin. Taas hetken päästä. Noin. Ei ollutkaan. No niin, puolisen tuntia oltu täällä lumisateessa kalassa ja Talella on ollut vähän elämää tuolla luvan päässä. Niin mäkin siirryn nyt tuosta tasapainopirkistä pystypirkkiin ja toukkana niin tosen keltaisen kärpäsen toka. Jätkillä on punaisia kyllä, mutta etsitään toimivinta yhdistelmää. Kyllä tässä kohta rupeaa Gröndalia tulee ikävä. On tää sen verran toivotonta vielä tässä vaiheessa toi kalansa. Katsotaan. No niin. Palkittiin vaan kärsivällisyys. Siinä on tulos. Noin tunnin jälkeen tommonen arviolta 1,5 kilonen merilohi nousi tosta avannosta. Siirrytään kattoo onko jätkät nostanut kalaa täältä selältä. Ja hyvän kokonen, hä? No niin huono juttu. Mä perkasin sen jo tossa. Ettei mene pahaksi. Aika komea, hä? Lohenko sait? Jota on lohi. 1,5 kiloa hyvin pystypirkkiin otti. Ei. Hyvän kokoinen, hei. Ei voi muuta sanoa. On se saakeli. Komea kala. Komea kala. Millä sä sait? Pystypirkkiin otti. Okei. Keltaisella kärpäsen toukon. No sä sanoitkin, että sillä tuli vähän isompaa. Onks tää mitään elämää? Juu, ei ollut yhtä iso kuin äijällä, mutta tässä on vielä aikaa. Rupeekaa ja tunnelma kiristyy. Ekillä on aivan pääjumis. Hei. Tää homma vaan pitää tehdä. Olisi kiva saada toinen kala. Yksi ollaan saatu jo. Tää on mukava vastapainoa kuitenkin tolle kiekonpelulle. Eki? Joo, ei silloinkaan aina tuu maalia. Ei. Toi tuli uskottavasti hyvä. Tältä näyttää riska kalastusilmi silloin kun ei tuu kalaa. Niin... Sulla on kyllä lyhyt pinna usein. Muistan kesällä kun käytiin. Niin... Siis mä oon tosi innokas lähteä kalalle, mutta siis jos ei tuu, ekaan puolen tunti, jos ei tuu kalaa, niin mä oon aikamoinen terroristi muille kalastajille kanssa. Se on helppo hymyillä, kun johtokala meikäläisellä. Tää tehdä hommia
jatkaa tosta kairaamaan reikiä tonne kohti tuota sähköpylvästä tuolla noin. Nämä on kysytyt paikat. Teemu Talperi. Ei se mikä vahvin pelaaja tällä hetkellä täällä. Ennolla otteella. Ennolla otteella. Kahdella sormella. Sulla oli ne pari nyppyä tuolla. Oliko se... Mikä siellä kävi? Ahven vai? En tiedä mikä kävivät. Mä tärräs omat kädet vaan, että tuntui sieltä. Se on. Usein tässä pilkkihommassa jos ei tuu mitään, niin rupeaa itekin uskoa, että käviköhän tällä. Näin se on. Täällä sitten voittajalla, tulevalla voittajalla, niin jälleen vahvistaa johtoa. Siinä on tämmönen, Tää on ei mikään vonkale, mutta se on meriahven tällainen. Näin, nyt jatketaan tästä. Ei muuta kuin Talpari rupea siihen viereen vetää reikää. Niin. Tulee kiiretty koiran. 2-0. Siinä se on. Siinä se on. Ja Otti Viehenä oli tämmönen hetkinen. Missä se on näistä? Tässä on niin täpinässä. Pysty Pirkki Keltainen Kärpäsen toukka. Miten se Riska kommentoi tätä, kun meikäläinen vahvistaa johtoa? Kyllä mä saan uutta intoa nyt, kun näki oikein tuli kalaa. No kiva, nyt mä oon. Käsi rupesi käymään eri lailla tossakin. Ruvettiin luovuttaa tältä päivältä tää kalastus. Montako reikää yritettiin? Varmaan lähemmäs parikymmentä. 30. 30 reikää. Etittiin se saalis sieltä väkisin. Se riitti tälle päivälle. Voittajasta ei ole vissiin epäselvyyttä. Ei, kyllä sä teit kovasti hommia tänään ja pari kalaa sait. Niin ansaitusti voitit. Ja Tale ensikertalaisena, niin kun oli niinku kertaakaan ei napissu mistään. Jos maksetaan vielä oppirahoja, että tulee sekakaa. Just puhuttiinkin tossa, niin vähän keli kirkastuu ja lämpee, niin rupee kala liikkuu paremmin. Niin meillä on vielä monta hyvää pilkkireissua edes tässä. Tästä aloitettiin. Ja tonne sähkötolpalle lopetettiin, että ihan hyvä kävelykin tässä samalla. Nyt ruvetaan taas. Huomenna palataan leipätyön pariin.